pelata siihen keskelle nousseelle varikselle kuitenkin. Ajatukset se hieman menee pelaajilla ristiin ja pallo tähän United puolustuksella. Keinen laittaa pitkä pallo ja siitä tulee ensimmäinen maali. Jasmin Palloniemi maali edessä. Joo, siinä näki. Keinenen nosti puoleen kenttää ja tuota katso, että siellä on maalilla vapaa pelaaja ja ankkojen merkkauspeli pikkusen nukahti. Ja Ronkainen pallon kanssa käytävillä keskelle. Nieminen kuitenkin kaksi United pelaajaa, mutta tilanteesta jälleen kerran erikoistilanne, että hakee nopealla siinä Moilaselle ja siinä syntyy myös maali. Esini Ronkainen haukkana tilanteessa ja nämä ankat tasoittaa yhteen. Ronkaseessi oli tosi hyvin ereillä, että nuo on tuommoisia niin sanotusti pelurin juttuja, että kun vastustaja siinä hetken nukahti, niin Essi oli jo pallolla ja pallo eteenpäin Moilaselle ja Nieminen viitottaa vielä sinne Pikkaselle. Nieminen, Moilanen, Ronkainen tosiaan. Ainakin tällä hetkellä tämä ankkojen kolmas kenttä siellä. Nieminen pallon kanssa, Ronkainen maali takaa. Pelasi ja keskelle, siitä syntyy Eero Moilasen toinen maali on tässä ottelussa. Ja kaksikko Ronkainen Moilanen kurittaa Unitedin jo toistamiseen ja ajassa 47-39. Rankatankat 2-1 johtoon. Jälleen kerran. Sydämen tyhkytyksiä aiheuttaa tämä ottelu. Pari molemmat kaksi ensimmäistä otteluahan päättyy maalin lukemiin, kun Koivisto pääsemässä puolestaan jo vetopaikoille. Väänänen. Nyt on kyllä semmoista, ei sanota rumaasti sählyä, mutta semmoista salibändiä, että tässä voi kyllä nyt tapahtua ihan mitä tahansa. Ja siinä tapahtuu sillä tavalla, että Saana Väänänen iskee tilanteesta lukemiksi 3-1. Joo, siinä mentiin semmoinen sulle mulle ja siinä kohtaa kun se päätyi Väänäselle, niin Väänänen päätyi, että laitapa etukulmasta sisään.